asia nyt tosiaan ollut tämän I'm lost. Tämä on vähän niin kuin häväksissä. Mun piti lähettää tuonne kaveri asuu täällä Lesboksen saarella. Tää lentokenttä on, pitäis olla nimien Mytiliinin kansainvälinen lentokenttä. Tää on jollain ihan muulla nimellä tässä simussa, että kyllä tää minusta on Lesboksen saari. Lähdetään nyt katsoa, minkä näköistä maisemaa täällä on sitten. Narkot päällä. Me nyt tällä hitaalla koneella, että noin olisi niinku tätä. Ennättäis katsoa noita maisemia sitten, minkälaiset ne on. Nyt on yli 50 ja muutako ylös vaan. Otetaan pyörät pois, mistä ne nyt otetaan. No niissä varmaan sitten laittaa sähköpostia tästä, että oi. Pienemmässä kaas. Tää on tällä nimellä. Odysseas. Kyllä, tää pitäis olla Utilian. Kaikenlaista. Nyt pitäisi saada äkkiä noin laipat pois, kun mä en tiedä sitä komentoa tästä. No pakko mennä tonne tänne nää hyttiin. Noin. Ja nyt laipat pois äkkiä. Viu, noin. Se lähtee alaspäin. Onko tää nyt sitten se? Kyllä tää on pakko olla Lesboksen saari. Odyssea. Missäpähän se kaveri täällä asuu, missä on tuota arkkitehtejä hän piirtänyt tuota Oslon kaupunkia, suuren osan siitä, kun ne niitä öljymiljoonia sinne laittovat. Ja sitten muutti tänne Lesboksensa. Kyllä tää täytyy olla Lesbos. Koska tossa on tuo niemi ja sen jälkeen tulee, mä kattelin Google Mapsin, niin Lidlin kauppa. Mennään vähän tämmöinen pois päin. Tää on nyt se pääkaupunki. Mytiliini, ihan varmasti. Toinen, nyt vaikka on kuinka korona, niin koronaa, niin tänne on päästy sitten käymään näin niinku salaa vihkaa kiertää nämä kaiken maailman määräykset ja rajoitukset. On se upein näköistä. Ai se menee tälleenkin. Jaa. Että näin sitten
äänen kanssa ollut ongelmia. Etenkin näin, kun on sisätilassa, se kuuluu, mutta kun laittaa sitten tämä ulkotila tuon koneen pärinä, niin mun ääni meinaa hukkuu. Nyt mä laitoin siihen, että pelinäänet vaan 20%, kun se oli, ja 90% mikin ääni. Eli se on niinku 50-50. Tässä pitäisi minusta olla liittynyt. Se on varmaan toi rakennus tossa. Se on kaverini mielikauppa. Tilli. Joo, tässä on isoja kauppoja. On. Kyllä täällä nättiä on merellistä. Minä nyt tuota tota kautta takaisin päin. Ei törmä tuoreeseen. Sataa tuo taas tuon lentokentän tuolta. Ei kovin pitkään saas tuota yli 100 kilometriä tuntinopeutta mennä, kun se lopettaa tämän pelin, että grääs, olet ajanut lentokoneen rikki sitten. On grääs up, vaipat on ylhäällä. Minä vähän enemmän kaskoin, että siitä rannikkoa pitkin täältä sisään maahan päin. Nyt minä tietysti sitten kysyn kaverilta sähköpostissa, että oliko tää nyt se hänen kotipaikkansa. Paljon on rakennuksia, kaikissa on ruskea katto. Tää ei aivan sillä lailla tiedä paikkansa. Ne on laittanut rakennuksia tänne, jotka on tyypillisiä sille alueelle. Mä oon vielä tsekkaamatta nuo Liipolat ja kaikki tuolta lahdesta. Sinnekin täytyy mennä joku kerta. No kyllä se kaveri varmaan tästä nyt tunnistaa, että olisin oikealla saarella. Ihmetyttää vaan, että toi lentokentän nimi on väärä. Kyllä se on kiitorata, jonne ruvetaan laittaa laippoja alas täältä. Kuvaa ennättäisi. Tää on aina kiire. Läps, menköön. Alas. No niin, heti käy, kone nousee, kun on noin laipat. Alhaalla. Jäs joo, tässä lukeekin Flaps Landing nyt oikeesti. Herra, jäs taas varmaan hyvä laittaa, kyllä ne on pyörät. Haha, nyt on maha lasku meikällä. Ja nyt sitten vaan takaisin kokonaan pois. Minä kävin täältä Google Mapsista katsomassa tätä. Kyllä tää pitäisi Lesboksen saari olla. Se kuuluu Kreikalle ja tuo vasemmalla on, niin se on Turkki sitten. Turkin rannikko näkyy tuolla vasemmalla. Katsotaan nyt, miten onnistuu meidän lasku. Nopeutta on 65 km/h.
on tilaa tällä kertaa, kun tämä kansainvälinen lentokenttä niin sattuu olemaan aika pitkät nämä kiitoradat. 60-65. Nostetaan vähän näitä ylös sitä nyt. Kohta osuu kiitoja. Nyt! Ei hypännyt eikä hoppannut. Nyt käsi jarruttaa jarrun päälle. Mä tiedän mitkänä. Ei! No tässä on tää lento ja nyt mennään vielä kysymään sitten sähköpostiin heti kaverilta, oliko se nyt oikea sitten. Kiitos kaikille katsojille. Palaillaan taas sitten uudestaan tähän simulaattoriin sitten jotain lentoja keksitään Suomessa. Vivahteenlaessakin pitää lentää sitten. Laitetaan tuosta. Ai niin, tuo äänitys pois. Windows Alt plus